laskeuduin. Ensi fiilikset, ensi vaikutelmat. Ensinnäkin täällä Catanian lentokentällä on aivan saatanasti porukkaa. Siis mitä ihmettä? Joo, ja opasteita ei siis juurikaan ole, niin täällä nyt sitten saa hieman pyöriskellä, että minne tässä oikein pitäisi mennä. Ja totesin tuossa lentokoneessa, että ensimmäisen kerran ikinä reissussa, niin enpä muuten ollut muistanut tai tajunnut ottaa yhtään selvää, että mitenhän mä muuten pääsen sieltä lentokentältä sitten näin kuin kaupungin keskustaan. Mutta iloisesti onneksi ystävämme tekoäly ChatGPT mahdollisti tämänkin nopean kysymykseen vastauksen selvittämisen. Hyvää huomenta. Tää on nyt 3. matkapäivä Cataniassa, Sisiliassa. Ja Cataniahan sijaitsee Sisilian saaren itäisessä osassa, melko lähellä Italian ja Sisilian tällaista pientä salmea, jonka yli voi sitten hypätä parin tunnin lauttamatkalla. Mutta me nyt ei kyllä olla tekemässä sellaista hyppäystä Italian puolelle tämän reissun aikana. Ehkä joskus toisten. Sää on mitä mahtavin. Aurinko paistaa joka päivä kirkkaalta taivaalta. Lämpöä on noin 30-35 astetta, mikähän ei siis tosiaankaan ole samanlainen kuin vaikka Suomen 30-35 astetta. Olihan siinä melkoinen tottuminen tuolta Suomen 15 ja 17 asteen sadekeleistä, kun tänne saapui. Soijaa pukkas muuten ihan kohtalaisen kiitettävästi, mutta siihen tottu onneksi aika hyvin. Mutta Cataniasta. Cataniahan on siis yksi suuri Sisilian kaupunki, suosittukin sellainen, ja sijaitsee Euroopan aktiivisimman tulivuoren Etnan aivan siinä juurella. Ja olikohan Etnan korkeus 3200 metriä vai 3400 metriä. Päivän fiilikset. Jännittää ihan rutokseen ottaa vastaan ensimmäinen tekoälyn haaste, AI-haaste. Ja ei ehkä ihan hirveästi olisi tällä hetkellä fiilistä lähteä heittäytymään ja lähteä tonne puhuu ihmisten kanssa, kyselee heiltä asioita ja tutkii juttuja, mutta toisaalta kyllä varmasti tästä kun liikkeelle lähdetään, niin alkaa sitten päästä enemmän siihen elementtiin ja tietysti, koska tämä on ensimmäinen kuvauspäivä, niin sekin alkukankeus siinä varmasti sitten helpottaa. Ja en kai mä nyt olisi ottanut kuitenkaan näitä haasteita vastaan, jos mä olisi oikeasti valmis sitoutumaan sinne epämukavuusalueelle menemiseen ja ylipäätänsä, niin kun, jos mä en olisi valmis tekemään sitä, niin sitten mä en olisi kyllä oikea ihminen suorittamaan näitä, tai ainakin edes tätä ensimmäistä tekoälyhaastetta. No mutta hei, sitten itse asiaan. Meidän on aika ottaa ensimmäinen tekoälyhaaste vastaan. Ja suorituspaikkana tosiaan Catania, Sisilia, Italia. No niin, tästä lähtee. Activating AI. The path of fire. Find 3 places where fire, or its memory, is visible, e.g. Etna, a building, a symbol of fire. At each place, stop for a moment and leave a mark, a photo, a sound, a written word. At the end of the day, combine these marks into a story about what fire activated in you today. Time limit,
6 hours AI helps. 3. Voi hyvää päivää. Siis mitä tää nyt on? Kääk. Odotin, että tää haaste olisi jotenkin paljon semmonen toiminnallisempi ja että mun olisi pitänyt rikkoa jotenkin fyysisiä rajojani tai apua. Tulen symboleja, paikkoja, joissa tuli näkyy. No ensimmäisenä reissupäivänähän mä kävin jo Etnalla, että sinne en nyt ole kyllä uudestaan lähdössä. Se oli itse asiassa ensimmäinen kertani ikinä koskaan millään tulivuorella ja oli kyllä ehdottomasti sellainen bucket list juttu. Eilen olin sitten sellaisella purjehdusretkellä ja sieltä kun oltiin tulossa takaisin, niin näkyi aika semmoinen iso tulipalo Catanian kaupungissa. Että siinähän voisi tietysti olla yksi, että jos menisin katsomaan sitä paikkaa, jossa se tulipalo oli, ja miten ihmeessä mä kyllä selvitän sen, että missä se oikein oli. Ehkä Googlesta löytyy tai ehkä ystävämme tekoäly voi siinä auttaa, että jos vaikka ne tulipalon rauniot kertoisivat mulle jotain. Tulihan on elementtinä aika, tai on todella vahva ja hyvinkin pelottava oikeastaan, että tuli kun pääsee valloilleen, niin siinä ei sitten hirveästi naurata, vaan todellakin hengenvaarallista peliä, mutta toisaalta se on ehdottoman tärkeää ja edellytys elämälle. Lähdetään suorittaa ja katsotaan, mitä tästä tulee. 6 tuntia aikaa. Kello on nyt noin 10, muutama minuuttia yli 10. Ja maksimissaan 3 tekoälyapua saan käyttää tämän seuraavan 6 tunnin aikana. Yes, let's go! Okei, mulla oli tosiaan vaan se 3 tekoälyvihjettä käytettävissä tämän 6 tunnin aikana. Ja kyllä mä nyt aion käyttää sen ensimmäisen. Mä aion kysyä tekoälyltä, että missä on ollut se eilinen tulipalo, että voin suunnata sinne löytämään ensimmäisen tulen jättämän merkin, symbolin, jäljen. No niin, kysytään. Missä eilen Cataniassa on ollut tulipalo? Anna osoite. Nyt se hakee. Eilen 30. kesäkuuta Cataniaa koetteli iso maastopalo, joka syttyi Sterbaglien ja Kanakarikosta aivan via Palermo-kadun tuntumassa, kaupungin läntisellä laidalla. Palo puhkesi alueella, joka rajoittuu San Giorgioon ja Decima Montepo-alueeseen. Citators urged to return search dayline. Okei, eli tarkka osoite on Via Palermo. Ja nyt tosiaan vähän en voi kysyä tästä lisätietoja, koska muutenhan mulla menisi toinen vihje. Niin täytyy nyt vaan hakea sit Google Mapsista. Via Palermo, Catania. Voi herranjestas. 54 minuutin kävelyn päässä, 17 minuutin ajomatkan päässä. Ei herra jumala.
mitä mä teen. Okei, grazie. Ciao. No nyt mä kävin siis ostamassa bussilipun. Pitäisi mennä tuolla 902. Googlen mukaan sen pitäisi tulla ihan just. Mutta tuossa taulussahan ei siis lue yhtään mitään, niin no odotellaan nyt hetkistä tässä pysäkillä ja katsotaan, että miten käy. Nyt tuolta ainakin näyttäisi tulevan joku bussi, katsotaan onko se oikea. Ciao. Bussihan ei siis tuonut mua mitenkään kovinkaan kauas. Ehkä 2 minuutin kävelyn päähän ja nyt tultiin tällaiselle jollekin varikolle. Niin nyt tässä odottelen bussia numero 902, mutta tuossa olisi myös lähdössä bussi numero 538. Niin katsotaan nyt vähän, että kumpi tässä tulee ensimmäisenä ja se joka tulee, niin mä hyppään sitten sen kyytiin ja sit päädytään vähän ehkä jopa samoille suunnille. Jes. Kyllä tästä, jos jotain täytyy todeta, niin ei ole kyllä kiireisen ihmisen paikka tämä. Ja varsinkin mitä tulee julkiseen liikenteeseen, niin älä luota mihinkään, äläkä kehenkään. Ja tässä bussia odotellessa miettii, että aurinko paahtaa aika kovasti, että josko tämä paahtava aurinko olisi yksi näistä, niin kun, miten tuli näkyy Kataniassa ja tulen elementeistä. Kataniassahan on ihan todella paljon tulipaloja ja usein, ja ne on todella normaaleja. Ja ihan siis auringon paahde aiheuttaa niitä suoraan. Että ollaanko me tässä ja meidän ensimmäisen tulen elementin äärellä ja vähän tälleen vahingossa. Mä voisin jättää tästä elementistä sanan niinkin kuvaavan kuin aurinko. Ja mulle aurinko merkitsee hyvin paljon. Koen ehdottomasti olevani niin sanotusti auringon lapsi. Ja viihdyn erittäin hyvin lämpöisissä maissa, aurinkoisissa maissa. Ja olenhan nyt asunut tietysti Portugalissakin, missä niin kun aurinkoisia päiviä on suurin osa vuodesta. Näin. Haasteen tarkoituksenahan on myös antaa sen reitin ja tien johdattaa. Niin tosiaan mä nyt en päässyt tuolla 538 sinne tulipaloalueen luokse, minnekä oli tarkoitus mennä. Enkä itse asiassa tarkkaan oikein selvittänyt sitä sijaintiakaan AI:n avulla. Mutta nyt sitten tässä, mihin bussi mut jätti, niin tässä on vissiin tällainen isompi hautausmaa, mistä löytyy erinäisiä isompia, kuuluisampia hautoja sekä kappeleita. Niin mennään katsoa tänne, että mitä täältä löytyy. Ja täältähän voi myös löytyä joku hyvin yllättävä tulen elementti. Summer breeze, summer breeze. On ihan pikkusen hienompia hautoja kuin meillä Suomessa. Että kyllä mä nyt vähintäänkin itselleni haluan yhtä korean ja hienon haudan sitten, kun se aika koittaa. Edellyttääkö se sitten muuttoa Sisiliaan vai
saako sellaisen järjestymään ihan koto Suomessa. Katsotaan siis myös poiketen muun muassa suomalaisista hautausmaista. Niin täällähän menee siis autotie ympäri tätä hautausmaata ja äskenkin tuli bussi tuossa siis vastaan, jota jouduin väistämään. Että täälläpä ei tosiaan tarvii hirveästi kävellä sinne oman läheisen haudan luoksen, vaan ihan voit hurauttaa autolla siihen viereen tai vissi ottaa sitten bussinkin. Ihan kätevää kieltämättä. Mutta toisaalta, jos meet kylään edesmenneen serkkusi luokse, niin en tiedä voiko siellä sitten viihtyä pidempääkin. Löytyykö tuolta vierashuoneita peräti? Tarina ei kerro. En tiedä uskaltaisinko mennä edes katsomaan. Hyvin mielenkiintoinen havainto yhden tällaisen temppelin, voisiko tätä sellaiseksi kutsua, tällaisen temppelihaudan kohdalla. Kun pysähdyin, niin tein huomioon, että täällähän on siis rakentamisessa käytetty laavakiveä tai tätä vulkaanista kiveä, mikä on laavapurkausten seurauksena sitten jähmettynyt tällaiseksi. Ei tosiaan ole jokaisen haudan kohdalla, mutta tämän rakentamisessa on käytetty. Ja tämähän tietysti suoraan kertoo siitä Catanian vulkaanisista juurista ja vulkaanisesta maaperästä, joka heitä vahvasti koskettaa. Nyt on saavuttu Google Mapsiin merkattuun Giovanni Vergan haudalle. Ja se näkyy tässä näin. Ihan tällainen massiivinen, mutta ei siis vähemmän massiivinen kuin muut täällä. Eikä tästä ainakaan käy mitenkään ilmi, että se olisi millään tavalla ns. Erikoisempi tai erilaisempi kuin muut, että vissiin joku on sitten vaan halunnut tehdä kunniaa edesmenneelle läheiselleen ja merkata vaan tämän haudan Google Mapsiin, jotta se viehättäisi kävijöitä ihastelemaan heidän hautaansa. Semmosta. Kello on paria minuuttia vaille 12, mikä tarkoittaa, että haastettahan on nyt takana parisen tuntia. En tiedä, pitääkö tässä vähän jouduttaa tahtia, mutta 4 tuntia haastetta tosiaan jäljellä. 1 AI-vihje käytetty, mistä ei nyt ihan hirveästi sitten tullutkaan mitään hyötyä, mutta no joo, minkäs teet? Se on tässä pelissä vähän riskinä. Ja 1 tämä tulen symboli, tulen merkki on jo tunnistettu. Se oli se aurinko. 2 pitäisi tosiaan vielä löytää, 2 AI-vihjettä käytettävissä. Sitten seuraavassa olisiko se mahdollisesti vähän lounasta, jostain jotain nopsaa ja tietysti kylmää juotavaa. Täytyy muistaa pitää nesteytyksestä huolta, jotta sitten on jälleen voimaa ja virtaa etsiä ja havainnoida niitä tulen merkkejä. Summer breeze and I
Oikein tämä AI-haaste tuntuu jonkin verran hämmentävältä, koska ei tosiaan ole mitään ennalta määritettyä suuntaa tai että mistä niitä tulen elementtejä voisi lähteä etsimään. Ei edes periaatteessa maantieteellisesti, vaikka nyt mä puhun itseni pussiin, koska alussahan mä olisin ollut menossa sinne tulipalo-onnettomuuspaikalle. Mutta se olikin sitten vähän vaikeammin saavutettavissa, että se olisi ollut tosiaan se tunnin kävely tai sitten yli puoli tuntia julkisilla. Ja sanotaanko näin, että Italian julkisen liikenteen kanssa ei kannata ihan hirveästi lähteä leikkimään, koska et voi ikinä tietää, mitä sitten tapahtuu, koska mikään ei tule ajallaan, niin mikään ei mene sinne, minne sen pitäisi. Ja mikään ei ole tietenkään englanniksi, enkä minä puhu italiaa. No joo. Mutta jatketaan etsintöjä. Eihän tämä muuten olisi haaste tietenkään, jos se olisi helppo. Vitriinissähän oli siis kaikkea aivan käsittämättömän ihanaa ja oli ihan todella vaikea valita, mutta päädyin nyt sitten kuitenkin tällaisiin tortelliineihin ja sekä sitten yhtä tuollaista lihapullaa ajattelin maistaa. Ja joo, huomaa kyllä, että ihan pieni soija on pinnassa. Onhan täällä aika lämpöiset kelitkin, mutta ei se mitään. Nyt kylmää juotavaa tähän väliin, vähän istun alas ja vähän syön, niin kyllä tästä helpottaa. Tuli vissiin aika hyvään aikaan, koska heti sen jälkeen kun tulin, niin täällä on lapannut porukkaa paikallisia aivan jumalattomasti. Ja veikkaan, että ne tulee tästä hakemaan itsellensä ruokaa, kun ne on ollut sen aamupäivän töissä ja nyt on sitten siestan aika tulee. Mutta siis ihan nappivalinta oli kyllä paikka, että paikalliset selkeästi suosivat ja on hyvä. No niin, mulla on alle 3 tuntia aikaa suorittaa haaste loppuun. Ja on kyllä vähän eksyksissä, että miten ihmeessä mä löydän nämä 2 seuraavaa muistoa tulesta, tulta symboloivaa asiaa. Ja täytyy ehkä yrittää tässä 30 asteen paahteisessa aurinkoisessa helteessä yrittää miettiä vähän laatikon ulkopuolelta. Että jos mä vähän selailisin vaikka Google Mapsia, että olisiko tässä lähellä jotain hyvää kiintopistettä, minne lähtee kävelee. Ja sitten jos sieltä päin tai matkan varrelta mahdollisesti löytyisi jotain. Nyt me ollaan täällä. Täällä mulla on vähän merkintöjä, mitä mä oon laittanut tonne keskustan suuntaan. Fontana. Keino suihkulähde ja vettä. Se nyt on siis tulen vastakohta kaikin tavoin. Kreikkalais-roomalainen teatteri, amfiteatteri. Joo. Okei, no entäs sitten? Täällä ei näyttäisi hirveästi olevan mitään. Mites tää? Joku tällainen linnake. No, raunioita. Näyttäisikö nää jotenkin palaneilta?
Mikä tää on? Sieltähän me löydämme meidän etsimämme tulen, merkin tulesta. No niin, sinne me lähdetään etsimään. Täytyy kyllä oikeasti vissiin alkaa pitää vähän kiirettä. Et nyt niin kuin tuossa jo lounaalla totesin, niin alkaa tää siesta-aika, että kaupat, paikat menee kiinni, eikä ihmisiäkään ole niin paljon liikenteessä. Vaikeutuu se tulen symbolien jälkien etsiminen, jos kaipaa, että tarvitsisi vaikka kysyä apua jostain tai joltain. Hei. Onko tää joku kirkko? Kappeli. Niissähän poltetaan yleensä kynttilöitä, rukouskynttilöitä. Siellähän meillä olisi tulenmerkki. Käydäänpä katsomassa. Kyseessähän oli nyt siis luostari ja tarkemmin Benedettiini San Antonio. Toivottavasti en sanonut pahasti väärin. Luostari tosiaan, ja kuten asiaan kuuluu, niin luostarissahan ei sovi puhua eikä pitää muutenkaan ääntä, niin rauhoitin nyt myös tämän tutkimusmatkan puheosuudet tänne luostarista poistumisen jälkeiseen aikaan. Ja kuten arvelinkin, niin kyllähän sieltä niin kuin jotain tuleen viittaavaa tosiaan löytyi. Ei ehkä niitä sellaisia perinteisiä rukouskynttilöitä, mitä olisin odottanut, vaan enemmänkin tollaisia niin kuin kynttilälamppuja. Ja itse asiassa en edes hoksannut sitä siellä hautausmaalla. Niitä oli sielläkin aivan valtavasti joka ikisellä haudalla, eikä kynttilöitä näkynyt missään. En sitä tosiaan huomannut siinä kohtaa, mutta näin jälkeenpäin ajateltuna, eli noita tuollaisia niin kuin kynttilälamppuja on tosi paljon ja ne on suuressa suosiossa. Ja voisin kuvitella, että ihan paloturvallisuuden vuoksi ja mahdollisesti ehkä jonkun luonnonsuojelullisen, ympäristönsuojelullisen asian kannalta. Plus eihän niitä tietenkään tarvitse käydä sytyttelemässä koko ajan vähän väliä niitä kynttilöitä, kun on tuollaisia hienoja lamppuja. Mutta tosiaan nehän symboloivat sitä tulta ja kynttilän liekkiä, ja itse ainakin ajattelisin, että sillä niin kun symboloidaan näiden henkien sitä elämää ja energiaa ja ylipäätänsä elämän liekkiä. Ja tämä itse asiassa koskettaa itseäkin aika läheltä tällä hetkellä, kun tällainen henkinen
kasvu ja kehittyminen on ollut hyvin paljon läsnä omassa elämässä viime aikoina ja pohtiminen ylipäätänsä siitä, että kuka itsessään oikeasti on ja niin kuin minne suuntaan on menossa ja mikä se on se, mitkä ne on niitä asioita, jotka sytyttää sitä omaa elämän liekkiä. Ja on tullut aika rajujakin tällaisia oivalluksen hetkiä siitä, että mitenkä on aika paljon elämässään aina miellyttänyt muita ihmisiä ja sen takia luopunut niistä asioista, mitkä on itselle tärkeitä tai että vaatisi itselleensä sitä oikeaa arvostusta ja oikeanmukaista tasapuolista kohtelua. Ja tässä on ehdottomasti meidän päivän toinen tulen jälki, tulen symboli. Alkaa kyllä ihan pikkusen vauhti hidastua tässä auringonpahteessa kävellessä. On aika lämmin, tekisi mieli vaan istuu varjoon, juomaan jotain kylmää joka nurkan taakse. Mutta ei se mitään, jatketaan. Nyt me ollaan itse asiassa saavuttu tänne Bastion d'Egli in Pettille. Vaikuttavat on kyllä rauniot, mutta en mä nyt kyllä suoraan näissä mitään tulen jälkiä niin sanotusti näe tai tunnista. Näähän oli, tuolla luki, että 1500-luvulla ovat toimineet merkittävänä tukikohtana kaupungin puolustamisille. Ja silloinhan on tietysti erilaisia tuliaseita varmastikin käytetty puolustautumiseen, mutta en kyllä varsinaisesti havaitse täällä muistoja tulesta. Eli jatkamme etsintöjä ja siinä yhdessä Googlen kuvassa taisi näkyä joku grilli ja no veikkaan, että se on tosi jossain ulkopuolella. Mennään katsomaan. Toistaiseksi olen kyllä tykännyt Sisiliasta ihan siis todella paljon. Tietysti asiaan voi vaikuttaa, että ensimmäisenä kunnon matkapäivänä oli tämä retki sinne Etnalle ja sitten siinä oli myös lounasta ja viininmaistelua. Ja sitten mentiin vielä päivän lopuksi Alcantaran vulkaaniseen rokkoon, missä virtaa kristallinkirkas, raikas vuoristovesi. Sinne käytiin sitten pulahtamassa ja näin. Ja heti toisena päivänä olikin sitten purjehdusretki, mikä oli aivan upeaa ja mahtavaa. Että nythän tämä haastepäivä on oikeastaan ensimmäinen tällainen kunnon päivä, kun tulee ihan deep divina tutkittua kaupunkia ja ihan raadokasta kävelyä vaan koko päivä. Mutta tietysti matkahan tästä sitten jatkuu vielä edemmäs Sisiliaa, mutta so far so good. Ja jotenkin tämä paikka tuntuu paljon rauhallisemmalta kuin sitten tuolla itse Italian puolella. Tuntuu, että siellä on ihan hirveä härdelli aina. No niinhän siinä sitten pääsi käymään, että oli tultava tähän nurkan taakse ottamaan kylmää juotavaa ja
Teki mieli tilata olutta ja voisin ehkä ottaa siihen kolankin kylkeen, mutta kunhan sain nyt suustani ensin tilattua sen oluen, meillä oli tarjoilijan kanssa hyvä väittely. Hän ei vissiin englantia puhu. Hän kysyi multa eat, mä sanoin drink. Sitten hän sanoi eat ja mä sanoin drink. Ja sitten hän vastasi eat ja sitten mä sanoin vielä drink. Mutta siihen hän vastasi viimein no eat. Johon vastasin yllättäen no. Kyllä tässä vaan väsymys meinaa alkaa iskeä, päivä alkaa painaa, ollaan jo monta tuntia haastetta tehty ja tässä on vielä noin reilu tunti aikaa. Mietin, että tää mihinkä nyt pysähdyin tosiaan kylmälle juomalle. Tarjoilijan kielitaito oli sen verran heikomman laatuista, englannin kielitaito oli sen verran heikomman laatuista ja minun italian kielitaitoni on sen verran heikomman laatuista, että mä en heiltä ehkä saa selvitettyä, että mitenkä niin kun tuli symboloi heidän tekemistään ja niin kun mitenkä merkitsevä se on ja mitenkä se heidän toiminnassaan näkyy, niin ajattelin, että jos tässä nyt ihan vielä viimeisenä oljenkortena tällainen juonen käännös, mulla tulee kyllä oikeasti kiire. Tonne vähän keskustaan päin mennään tästä. Matkaa pitäisi olla vaan ehkä 500 metriä. Ihan siis perinteiseen pizzeriaan, missä siis pizzat tietenkin paistetaan pizzauunissa ja todennäköisesti ehkä jopa pizzakivelläkin. Niin siellähän on aika isotkin liekit siellä pizzauunissa ja se tulen jälkihän, tulen muistohan näkyy sitten niissä pizzoissa totta kai. Niin mä haluaisin tänne pizzeriaan nyt mennä sitten haastattelemaan vielä henkilökuntaa ja kysymään heiltä tästä, että miten tärkeä elementti se tuli heille siellä on ja mitä se heille merkitsee ja mitä se sisilialaisille merkitsee. Joo. Saa nähdä loppuun kaiuja kesken. Ei se saa loppua kesken. Oi ei. Nyt itse asiassa ennen kuin mä juoksen sinne pizzeriaan, niin olisi varmaan ihan hyvä varmistaa, että miten vahvasti se liekki ja tuli oikeastaan niin kun kuuluu siihen pizzan paistamiseen ja kuinka niin kun iso ja vahva rooli sillä on. Niin nyt me käytämme yhden tekoälyvihjeen ja kysymme, miten tulta käytetään pizzauunissa. Eli kyllä, ensin kerätään polttopuita, kuivaa ja kovaa puuta, kuten koivua, saarnia tai pyökkiä. Ja sitten tehdään tulenpesää uunin keskelle. Sytytysnestettä ei saa käyttää, ainoastaan luonnollisia sytykkeitä. Tulta tulee pitää noin 30-60 minuuttia, jotta saavutetaan riittävä uunin sisälämpötila, joka voi olla jopa 450 celsiusta. Sitten kun uuni on riittävän kuuma, siirretään ne hehkuvat hiilet, eli ne palaneet puut sinne uunin sivulle tai takaosaan, niin tehdään sitten tilaa siihen keskelle sille pizzalle. Eli kyllä se tuli on nimenomaan klassisessa pizzauunissa se, joka mahdollistaa sen pizzan paistamisen. Luulisi siis, että sillä on melkoinen merkitys, kun mennään kysymään sieltä pizzeriasta. Okei, kello on 15.34 ja mulla on reilu puolisen tuntia aikaa suorittaa haaste loppuun. Ja nyt on tosiaan matkalla sinne pizzeriaan, jossa aion saada vastauksen tähän viimeiseen symboliseen tulen merkitykselliseen tulen muistoon. En aio epäonnistua. Nyt mennään.
Mähän en ole siis itse koskaan pizzaa paistanut muuten kuin uunissa. Ihan perinteisessä suomalaisessa vanhan liiton uunissa sekä sitten vähän uudemmassakin. Mutta kaikki muu, pizzauunit, pizzakivet, avotulet, nada. Okei, nyt ollaan perillä. Sitten toivotaan vaan, että he suostuu vastaan meille ja kertoo heidän pizzan teostaan. Okei, mä oon nyt tässä pizzerian ulkopuolella. En tiedä, ovatko edes auki. Vähän hiljaiselta näyttää, mutta on tuolla ainakin porukkaa sisällä. Niin mennään kokeilemaan onneamme. I have an unusual request. I am filming a documentary, as my own personal project, and I would like to ask about using fire in, making the pizza. Would that be okay? Yes. Yes. Okay. Who can I ask? Give me one moment. Just one moment. I call my director. You can ask my director. Okay. Perfect. Thank you. I'll wait. Okei. Mitä hän tähän sanoisi? Kävi ehkä vähän ohrasesti. Alkuhan vaikutti todella lupaavalta. He lupas, että voit kysyä managerilta. Ja manager sitten saapui paikalle ja hän totesi, että hän ei voi kertoa tästä. Ja kun kyseessä oli, sanokohan hän, että melkein 200 vuotta vanhat perinteet lähtöisin Napolista. He ei voi puhua niistä. Ja siis ymmärrän tämän aivan täysin, että haluavat suojella niin kuin liikesalaisuutta, vaikka siis tarkoitushan ei ollut missään nimessä paljastaa kenenkään niin kuin liikesalaisuuksia. No, sitten vaihtoehtoisesti kysyin, että entä jos kysyisin sulta kysymyksen, että mitä tuli merkitsee sulle sisilialaisena? Okei, no siihen hän voi vastata. No, et milloin? Nyt heti. Ei se vie kuin minuutin. Joo, ei hänelle nyt käy, että hän on ihan käsittämättömän kiireinen. Nyt on tosi huono hetki, että voisi tulla uudestaan vaikka huomenna. Mä olen pahoillani, mutta olen myöhemmin lähdössä pois ja tietysti haasteen aikahan alkaa olemaan aika lopussa ja tarkoitus oli selvittää tämä 3. tulen symbolimuisto jo ennen haasteen loppua, niin sen puolesta nyt vaikutti vähän kyllä ikävältä, että voi ei. Mutta tuossa kävellessäni poispäin tuosta ravintolasta, ja siis näkyy tuolla takakulmassa, muistin sen, että siis italialaisten suhde niiden ruokaan ja ruokakulttuuri ottaa sen ihan käsittämättömän vakavasti. Ja varsinkin kun miettii sitä, että se on varmastikin yksi niinku syy myös liikesalaisuusnäkökulman lisäksi, miksi he ei halunneet puhua siitä tulen käytöstä pizzan paistamisessa. Että heillä on niin sanotusti tulinen suhde siihen omaan ruokaansa, että se intohimo on niin tulista siihen, että sitä halutaan varjella todella pitkään ja hartaasti ja sitä halutaan vaalia. Ja tämä on itse asiassa täydellinen 3. symboli siihen tuleen.
Eli jos me nyt sinetöidään tämä meidän kolmas tulen symbolimme tälle katanialaisittain, italialaisittain, niin se on ehdottomasti, valitaanko me sanaksi nyt sitten ruokakulttuuri vai kulinarismi, ehkä jopa salainen resepti. Haaste on nyt suoritettu. Ensimmäinen haaste suoritettu, Katanian haaste ajassa. Hetkinen, nyt pitää miettiä. Kello on 5 tuntia ja 54 minuuttia. Eli 6 minuuttia meille jäi sinne NS-luppuaikaa. Kyllä niin tuli todellakin jännittävä käännös tohon loppuun, että siinä kohtaa kun astuin pizzeriaan sisään, niin jes, että tää ratkee ja täältä mä saan täydellisen vastauksen, niin sit tilanne kääntyykin päälaille yhtäkkiä. Joo, ei me valitettavasti voida kertoa sulle. Kyllähän pikkusen tuli siinä kohtaa, että mitä mä nyt teen. Se olikin se vastaus. Aivan mahtavaa. Tänään oli kyllä ihan vitsin rankka päivä. Siis ensimmäinen haaste on nyt suoritettu ja sillä viisiin onnistuneesti, että kaikki haasteen sisältämät nämä virstanpylväät saatiin suoritettua, mutta kyllä ehdottomasti tuo Sisilian paahtava aurinko tuo siihen sellaisen pienen lisämausteensa ja verottaa aika hyvin kyllä sitä jaksamista ja varsinkin jos on yhtään tollainen haaste, että siinä täytyy kuljeskella ympäri kaupunkia ja mahdollisesti mennä vähän jopa niin kuin pidempiäkin matkoja. Ja se kuitenkin vaatisi sitten, että pysähtyisi aina välillä sitten varjoon lepäämään ja keräämään voimia ja juomaan sitten jotain kylmää. Kuuma juoma ihan hirveästi tuskin auttaa. Sanotaanko, että ei ole ihan hirveästi tehnyt mieli juoda kahvia tolleen päivällä nyt täällä Sisiliassa, kun on ollut. Tosiaan tehtävänähän oli etsiä niitä tulesta muistuttavia asioita, tai jos se näkyy tulen muisto, tulen jälki, tai sitten jollakin symbolisella tavalla. Ja oli aika sopiva tosiaan, kun Catania on kuitenkin tulivuoren juurella sijaitseva sisilialainen kaupunki. Alkuunhan vähän hermostutti, että mitähän tästä nyt sitten oikein tulee. Ja en nyt sitä siinä ääneen sanonut, mutta sitten kun lähti suorittamaan sitä, niin kyllä mä ajattelin, että kyllähän tämä nyt niinku, että on ihan helppo, että varmasti löytyy tosi helposti. Esimerkiksi jotain rakennusta, jossa näkyy sitten tulipalon jälkeä ja vaikka nyt ei siis tosiaan sinne tulipalopaikalle sitten tullutkaan mentyä, reitti muuttui sitten vähän siinä matkan varrella, että täytyy kuitenkin miettiä myös, että mikä on niin kuin järkevää, kun on käytettävissä vaan se 6 tunnin aikaraja ja sitten huomioiden tämä Italian ihana kamala julkinen liikenne, johon ei voi niin kuin yhtään luottaa. Niin sitten, että jos mä lähden jonnekin kauemmas, vaikka bussilla, niin miten mä ikinä pääsen sieltä sitten takaisin ja etsimään sitten mahdollisia muita kohteita. Ja kyllä tämä vei ehdottomasti mua paikkoihin, joihin mä en olisi muuten mennyt. Esimerkiksi kun tuli käytyä siellä hautausmaalla, niin en omaehtoisesti olisi varmastikaan mennyt siellä käymään, mutta jotenkin se, että siellä taustalla oli se haaste ja ajatus siitä, että ehkäpä täältä löytyisi jotain jälkiä tulesta niin ikään ja symboliikkaa. Ja kyllähän sieltä löytyikin sitä niin kuin vulkaanista jälkeä, kun oli niitä laavakiviä käytetty niiden joidenkin hautojen rakentamiseen. Ja sittenhän se yhdistyi aika kivasti myöhemmin siellä luostarissa, kun oli sitten näitä kynttilälamppuja ja niitä aivan samoja käytettiin siellä hautausmaalla
en varmastikaan valehtele, jos sanon, että joka ikisellä haudalla niitä oli. Ja useammalla haudalla niitä oli myös useampi kuin yksi. Mutta ne, mitä nyt tuli sitten kerättyä haasteessa, niin ensimmäisenähän meillä oli se aurinko, joka tuli jo siinä bussia odottaessa. Tällainen ahaa-elämys. Ja toisena meillä oli sitten tämä liekki, kynttilän liekki, elämän liekki, mitenkä sitä nyt haluaa sitten kuvailla, että se on hyvin konkreettinen, mutta siihen nivoutuu tosi paljon myös symboliikkaa. Ja kolmas oli sitten tämä ruoka. Lähdin aika kirjaimellisesti hakemaan haasteessa juuri niin kuin suoraan, missä näkyy tuli. Ja mulle oli ainakin haastavaa miettiä sitä symboliikkaa ensin, mutta sitten erityisesti siinä viimeisessä, missä korostui oikein tämä italialaisten, että miten vakavasti he ottaa sen ruoan ja miten voimakkaasti he tuntevat sieltä niin kuin omasta ruokakulttuurista, että siinä on sitä tulisuutta. Niin siinä se näkyi kyllä aika jotenkin upeasti ja mielestäni se oli oikein hieno päätös tälle tämän päivän haasteelle. Tekoälyähän mulla tuli käytettyä 2 kertaa. Ensimmäinen oli siinä ihan alussa, kun halusin tietää sen tulipalon onnettomuuspaikan. Ja toinen oli sitten aika siellä lopussa, kun halusin selvittää, että kyllähän se tuli nyt oikeasti liittyy siihen pizzan paistamiseen. Ja kyllä se liittyy, että oltiin ihan oikealla jäljellä siinä. Ja itse asiassa kyllä tässä on myönnettävä, että olen käyttänyt sen 3. tämän päivän aikana vähän silleen puolivahingossa siinä, kun oli menossa sinne luostariin, niin halusin tarkistaa, että olihan se niin, että Sisiliassa, niin kuin muuallakin Italiassa, on katolinen uskonto niin kuin pääsääntöisesti, että valtaväestö on siinä uskonnossa, niin sitten kun googletin, niin siellä sitten ylimpänä oli tekoälyn tekemä yhteenveto, niin käytännössä siis siinä tuli hyödynnettyä sitten tekoälyä. Niin kaiken rehellisyyden nimissä kaikki tekoäly vihjeet on siis käytetty. Mutta tehtävähän ei varsinaisesti ollut vielä tuossa 6 tunnin haasteessa, vaan mullahan oli siellä nyt sitten vielä, että mun piti näistä 3 kerätystä merkistä nyt sitten koota tämmöinen tarina vielä lopuksi. Ja en tiedä, mahtaako tämä olla jopa se vaikein osuus koko haasteesta. Eli aurinko, liekki, elämän liekki ja sitten ruoka. Okei. Hetken sitten sai kyllä miettiä, mutta kyllä sitten se tuli aika salamana kirkkaalta taivaalta, kun sen hoksasin. Ja tämä on aika selkeä itse asiassa. Eli nyt sen myötä, että olen nyt päässyt lähtemään tänne matkalle, kun tämä nyt oli kuitenkin pitkään odotettu juttu ja pitkään suunniteltu juttu. Ja niin koen, että täällä reissussa, kun olen saanut olla siinä omimmissa ympäristössä, eli lämpimässä auringossa Välimeren alueella ja päässyt kokeilemaan erilaisia ruokia, rakastan italialaista ruokakulttuuria, niin kyllä niin kuin nämä yhdessä on saanut sitä mun elämän liekkiäni jälleen syttymään ja kipinöimään ja jotenkin palamaan valovoimaisempana ja voimakkaampana. Ja nyt mä meinaan alkaa itkettää, koska meinaan herkistyä, että kyllä tämä antaa aika upean oivalluksen tämä haaste nyt sitten kuitenkin, että mitenkä hyvää tämä matka itselleni ainakin tekee. Mutta hei, tämä oli vasta ensimmäinen haaste. Meillä on vielä aika monta muutakin tulossa. Ja en tiedä, pitäisikö tässä sitten olla peloissaan, kun tämä ensimmäinen haaste oli jo näin jotenkin
henkisestikin järisyttävä, antoi oivalluksia ja aha-elämyksiä. Ja kyllä olen toistaiseksi erittäin tyytyväinen, että on lähtenyt haasteisiin mukaan. Mutta että mitä sieltä voi sitten tulla ja millä tavoin mä joudun vielä haastamaan itseni jatkossa, millä tavalla mä joudun laittamaan itseäni likoon ja kuinka monta kertaa mut mahdollisesti vielä torpataan, kun mä menen kysymään hassuja italialaisilta. Se jäänee nähtäväksi.